Otteluaikaa jäljellä 17 minuuttia. 17, approximately 17 minutes remaining. Otteluaikaa on 10 minuuttia, sen 16 jäljellä. 16 minutes remaining. Otteluaikaa jäljellä 15 minuuttia, 15 minutes remaining. Otteluaika jäljellä 13 minuuttia. Illan viimeisessä kamppailussa. Yeah!
mutta kyllä. Nuoria vaan, nuoria vaan! Ei kauhean dynamiikka. Ottelun puoliväli, 10 minutes remaining. Hyvät ihmiset, tämä on sitten se viimeinen matsi tänään tässä. Voidaan sanoa, että tämä on vuotisessa Vakaanko Branko Prime Age-turnauksessa. Ottelu-aika jäljellä 9 minuuttia, 9 minutes remaining. Otteluaikaa mennyt 13 minuuttia, eli 7 jäljellä, 7 minutes remaining on this super fight. Thank you.
Otteluaikaa jäljellä 5 minuuttia, 5 minutes remaining. Otteluaikaa jäljellä 4 minuuttia, 4 minutes remaining. 4 pinsaa on tätä Makako Praako Privatesin vikaa patsia jäljellä. Seconds. Yeah.
Kiekko Time! Ylös. Tuomarit, nostakaa kätenne ylös. Winner by unanimous decision, Dean the Boogeyman, Lester. Take a deep breath. First of all, congratulations and your comments about the match. Tough beyond tough, man. Really good. I don't know how he didn't pack that last bullet. Really, that's like a once in a lifetime type thing. It was in, it cracked, he didn't pack. So I'm not talking so good, especially when I finish his bad. So good job to him. You're going to continue here, after you have one seminar here in Finland. Yes, I go. Hey, what's the name of the city? Tampere! Tampere! We're going there. Tampere! Tampere! All right, Tampere. 1 week work camp. Okay. What about you have a forthcoming match in 3 weeks against Renat Sobral, Babalu Sobral? Yeah, 4 weeks from now, I face Renato Babalu Sobral, old friend of mine, but you know, it's just a submission match, no big deal. It'll be in LA, and the Metamorphs 3, so wish me luck, thank you. Oh. My man here, Leif Otipami is here. Once I thanks a lot for the sick rash guard he made me, and I appreciate all the support. Thank you, Finland. Thank you, everyone. Thank you. Tässä sitten suomeksi vedetään tämä näin, eli vieressäni legenda Janne-Pekka Pietiläinen, kommentit matsista. Ottelusta riittää kommentiksi, että parempi mies voitti, parempi mies voittaa aina, niin tänäänkin. Ottelu ulkopuolelta, mä kelailin tuossa tällä viikolla, että 11 vuotta sitten mä aloitin tämän ottelemisen Valkeakosken salikisoissa, 11 vuotta myöhemmin. Me otellaan Helsingin keskustassa täyteenmyydylle katsomalle. Mä ottelen kaksinkertaisen maailmanmestarin kanssa 20 minuuttia täyden ajan. Ja mä oon sanonut jotain tämän suuntaista aikaisemminkin, eli älkää ottako tätäkään ihan viimeisenä sanana. Mutta jos tää oli mun viimeinen matsi, niin mä en voi kuvitella hienompaa tapaa mennä ulos. Kiitos kaikille. Hyvät naiset ja herrat, Janne-Pekka Pietiläinen.